Eli Unitrol Micro on tässä, mitä katsotaan. Unitrol Micro on ihan peruskone, eli kaikki arvot täytyy manuaalisesti syöttää, eli etäisyys, vanteen reuna, vanteen leveys ja vanteen halkaisija. Homma käy yksinkertaisuudessaan näin. Ensin rengas kiinni. Asetetaan arvot. Eli vanteen halkaisija. Tässä on 15 tuumaa. Ja vanteen leveys on 6 tuumaa tässä renkaassa. Sen jälkeen pyöräytetään. Eli 10 ja 20 grammaa. Ulkopuolelle eli oikealle puolelle tulee 10 grammanen. Ja sisäpuolelle 20 grammanen kellon vähennystä asentoon. Sitten pyöräytys. Ja nollat tauluun.